Rotulaa, että oli vähän rumea, mutta ei. Oli koko Mites on alkukausi lähtenyt käyntiin? Alkukausi on lähtenyt oikeastaan aika hyvällä menolla sitten loppupeleinkin, että harjoituspeli ja harjoitusturnaus takana ennen kautta ja näytti ihan hyvältä kaikin puolin ja hyvää niin kuin fiilis jäi heti jätkillä kauden aloituksesta ja siitä, että kaikki on mahdollista vielä tässä kauden aikana ja sitten siitäpä se sitten kausi oikeastaan alkoikin. Kyllä. Mites lähti tuo ensimmäinen pelireissu kävitte, niin minkälaisia fiiliksiä sieltä ja miten meni reissu joukkueelle? Se meni tosi hyvinkin, että siinä eka peli vielä näki, että vähän jännitti poikia, mutta saatiin hyvä flow siihen peliin ja voitettiinkin ja saatiin sitten niin sanotusti avattua maalihanat moneltakin pojalta ja se meni oikein hyvin ja ilta menikin sitten oikeastaan hotellilla todella loistavasti, silloin hitsattiin jätkät yhteen ja se ehkä näkyykin vähän sitten sunnuntain pelissä, mutta se me annamme anteeksi jätkille mutta nautittiin koko viikonlopusta, että yksi voitto sieltä kaverista niin oli jo iso juttu meille. Mites sitten YJK-peli? YJK-peli, niin suoraan sanottuna odotukset oli kovemmat, mutta noin vähän jäi sitten semmonen muistutus siitä, että muistutti vähän enemmän kolmestivarre-peliä. Mutta se on yksi peli sinne tänne ja välillä menee jollekin huonosti peli, jollekin ei. Mutta se on nyt ohitettu ja vaikka voitto tuli, mutta siitä nyt ei jäänyt kumminkaan käteen kummallekaan varmaan juuri mitään. Kyllä. Ja nyt kun pelit on pelattu nuo aikaisemmat, niin siirrytään tähän viikonloppuun. Niin 2 peliä kotihallissa. Mitä mietteet? Mukava päästä pelaamaan kotona, kun on ollut hyvin katsojia katsomassa peliä ja mukava se on aina kotihallissa pelata, kun tää on meille suotuisa halli ja sanotaan, että vauhdikkaita pelejä tulossa, että mahtavaa päästä nauttimaan itsekin näistä. Että kyllä se on niin kuin, vaikka olet valmentajan roolissa, niin kyllä siinä on ihan kiva seurata sitä peliä myös niin kuin sen mukana. Mitä tietoa tämän päivän vastustajasta? No se tiedetään ainakin, että fyysinen ja luisteleva porukkaa varmasti ja hyvä puolustaa, että ja voin sanoa, että kamppailussa joudutaan koville näiden kanssa, että semmoinen tieto ainakin on. Kaikki lähtee siitä, että me saadaan porukka kassaan. Porukalla pystytään tekemään sitä hommaa. Ei oo kiire eikä hätää. Ei oo niin paha peli, että sillä oltais paskat housussa koko ajan. Ei mitään, kohta mennään! Muistakaa, ei nää lopeta sitä pelaamista, vaikka me ohjataan peliä. Nää vaan kahta enemmän syttyy pelaa siinä vaiheessa. Heissä kun jos tulee niin sun pitää ja tässä ennen sitä syödä.
Linjauksen kautta kumminkin voittoon. Se, että tää sarja on meille vähän uutta ja se, että se hakee meistä vähän sitä omaa, että meidän pitää pystyä pelaamaan. Ja välillä on vähän se tunteiden kanssa taistelua ja että ei ne ole niin helppoja kuin viime kauden pelit. Mutta sieltä kun kasattiin itse ja alettiin pelaa yksinkertaista peliä, niin se alkoi tuottaa tulosta. Tästä on hyvä mennä huomiseen ja toivottavasti sama homma pysyy kasaseen. Sitten onnistumisia oli tänään paljon ja maalintekijöistä nehän on aina kaikkien mieleen. Mutta kun pakki tekee 2, niin se on kyllä... Siinä Vähän hankala ykköserän loppu, mutta hyvin lähdettiin parantaa siitä 2 viimeistä, niin tästä on hyvä jatkaa huomiseen. 3. YK, go! Vittu, kamera vielä pikkusen. On niin sanotusti zoom in. Kuinka pitkälle se voi mennä? Viimeksi se meni siihen... Ei me varmaan nousukarsintoihin meillä ei varmaan asiaa, niin voidaan jättää se pois. Tuo on hiihtolomalla 10 viikkoa. Se on maaliskuun puoliväli. Silloin oli finaalit. Niin ja huhti-toukokuun taitaa pappu, että niin ei ole lähelläkään. Ollaan niinku yli 2, jopa 1,5 kuukauden päästä. Ei millään. Takaisin 3. Mahtaa nyt jo pisteet riittää, ettei tarvitse karsia. Edelleen se aktiivinen työ on se kumminkin se, että kun painetta annetaan puolustuksessa, ota se maila pois kaverilta, hyökkääjät, laiturit vaan keskellä.
suuntaan ojentaa ohjuri siihen ja maskimies vielä päälle. Tai sitten tulee itse tyhjä pois. Mutta ainakin just tuossa, mikä oli meitä vastaan, oli se kärki ajan pelasi tosi ylhäällä. Nyt se niiden kärki on tosi, ainakin tuossa meillä oli tosi ylhäällä. Se niiden kärki ajan. Joo, tuossa ei yhtään lopeta. 40 minuuttia jäljellä. Hyvä eka erä, mukava pelata, tiukkaa peliä ja kovaa temposta. Me päästiin 2 eteen ja homma työnteko jatkuu vaan, ei mitään. Teet maali. Joo, hyvä on ensimmäinen. Meiltä vahva, hyvä liike, kaveri ihan jalakossa. Kiekko liikkuu edelleen normaalin tapaan, ei aleta yksin kuskailemaan väkisin sitä kiekkoa, vaan kiekolle tempo. Se on aina nopeampi kumminkin. Pysy peliä, että ei tehdä itikselle tästä pelistä vittumaista loppuun. Ja nuo tilanteet, hei sitten huomioikaa niin yksi esimerkki. Ei tarvitse heti ampua siihen maskiin. Jos et pysty ampua kaveria vieressä, liikuta sinne. Ei ole meidän omaa peliä. Erää voittoa lähdetään hakemaan. Ei mitään, vielä 20 minuuttia. Sano kakkoserän mietti. Ei siinä, ihan saatiin tehty aika paljon maaleja, pikku kaula tuo, mutta ei päästä kyllä lopettaa pelaamista ollenkaan. Vielä on 1-20 minuuttinen pitää hoitaa. Mitä kolmoserä? Ei, lähdetään parantamaan omaa peliä ja kyllä sieltä tulee se voitto. Teet maali. Tein kauan eka. Hieno nähdä. Se oli kylmän viileä viimeistä. Katso että missä on tilaa. Jakeillä oli kyllä tekomaali. Mulla oli vähän räkää, mutta äijällä oli teko. Kerkeä vähän liukua vielä sen kiekon kanssa ja sitten... Niin joo. Käynyt mukaan kapittaa. Sanoa vittu kun on ihan meistä.
Kyllä mä ainakin tyytyväinen, että kotona voitetaan kavereita oikein Voittamaton kotona edelleen. Kyllä, sitä pidetään kiinni. Sitten tämmönen apina annetaan selästä pois, niin tupee. No se pysyy jollakin sit, kato siellä. Mutta hei, mulla ei enempää. Jatketaan ensi viikolla taas. Pistetään munat luukkuun. Tänään taas hieno viikonloppu 6 pinnaa, mutta ei ole itsestäänselvyys, että kenelle tää tänään menee. Numero 44. No niin jätkät, 6 pistettä. Helvetin hyvää tekemistä joka jätkellä. Eilen oli semmonen ja tänään tämmönen. 6 pisteelle 3. Joo, lauantaina oli tosiaan Cowboys ja alku oli vahva meillä, siihen 2-0 johto otettiin, niin se oli se ensimmäinen 5 minuuttia meillä ja 7 minuuttia oli vahvaa, mutta sen jälkeen kyllä annettiin kaverille siimaa siihen peliin ja kaverit tuli tasoihin ja teki siitä pelistä heti tiukemman ja toinen erä oli ehkä kauhean semmonen sekavaisin erä, mitä ollaan pelattu henkisestikin, että oli vähän semmoista, sanotaan näin, että jätkät joutu kamppailemaan itsensä kanssa aika paljon siinä ja käytiin sitten viimeiseen erään pukukopissa tiukasti keskustelua asiasta taas, miten tätä peliä pelataan ja joukkueena pelataan ja siinä tuli kyllä sitten semmoinen pieni muutos siinä pelaamisessa, alettiin pelata sitä omaa peliä ja alettiin saamaan niitä onnistumisia, niin sitten se peli oikeastaan vähän karkas sitten kaverilta, että kun saatiin niitä hyviä onnistumisia. Kyllä. Paljon tuli maaleja peleissä, onko siihen jotakin? No se on ehkä se, että tämä voisin sanoa, että meillä on pojat onnistunut siinä maalin teossa oikeastaan, että kovan työn tekevät siihen yhteen maalinkin kumminkin, että jaksavat painaa sitä työtä siihen maaliin ja sitten se, että se ei lopu se pelaaminen siihen yhteen maaliin, 2 maaliin, vaan jaksetaan niin kuin reenata pelin sisälläkin sitä omaa pelaamista. Kyllä. Ja siitä sitten sunnuntai-päivän peliin, niin mitä muutoksia saatiin verrattuna lauantaihin? No kokoonpanossahan nyt ei muutoksia tullut, että yksi pelaaja joutuu töihin ja yksi pelaaja otettiin lainalta tuolta kolmosdivarista ja muuten suht sama kokoonpano oli ja oikeastaan mitä pelillisiä muutoksia saatiin aikaiseksi, niin oli sitten tuo, että se 60 minuuttia oli vahvempi nyt tällä kertaa kuin eilinen peli, että siinä oltiin sitten niinku huomattavasti valmiimpia jokainen äijä. Nyt oli semmoinen tasavahva ja paljon tuli monille eri pelaajille semmoisia hyviä onnistumisia, niin oli hienoa nähdä, että koko rintamalla saadaan niitä pisteitä, niin se on hienoa kaikille pelaajille sitten. Kyllä. Mites kulki peli joukkueena muuten tänään? No tänään sanotaan, että ensimmäiset 2 erää meni paremmin, 3. erä meni vähän siihen sitten, että nostettiin selkää ja vähän lepsuiltiin, mutta se vielä vaatii kehittymistä, että ei voi aina katsoa tulosta, vaan pitää myös vielä pystyä keskittymään siihen pelaamiseen 60 minuuttia. Kyllä. Miten tästä sitten jatko? Seuraava viikko ja seuraava peli? Ei siinä, reenataan taas normaaliin tapaan ja sitten ensi viikon loppuna tosiaan lähdetään Kuhmoon, todella kova vastustaja siellä, että tämänhetkinen sarjakärki Kuki vastassa, niin siellä joudutaan vahvastikin uskon, että puolustamaan tässä pelissä, että siellä tulee tosi kova joukkue vastaan ja ei mitään, sama meininki reeneissä millä ollaan mentykin ja hiotaan kaikkia asioita läpi pikkuhiljaa kauan aikana. Mitä vittua? Kerrot vaan, miten meni? Hyvin meni. Paljon maaleja ja hirveästi pisteitä. Miten kuluki oma peli? Hyvin. Ei. Kerrot vähän päivän pelistä. No ei mitään. Kruunattiin 6 pisteen viikonloppu tällä pelillä ja ei mitään. Tää oli hyvä tekeminen, tästä on hyvä jatkaa. Ensi viikonloppuna, oliko Kuhmo? Kuhmo, joo. Ja Tseikki teki voittomaalle, että Tseikki oli kyllä helvetin hyvä tänään. Ei mitään, siitä on hyvä. Miten oma peli? No se oli semmoista, rutiini oman.